Onhan se saatana. Miten korkealla me oli? Tossa. Vittu se on peto. Vittu se vetää sinne kun saatana appi. Tossa vai jossain oli. Eikö näy? Mitään. Minne toi kallistuu? Ylemmäs! Taakse! Pitäisikö päästä sinne päin? Hyvin se kestää. On helvetin sit. Kyllä se nyt ottaa nuotio. Me otan pois täältä alta nää makkarat niinku tää on. Makkara perseet. Mene! No mene! Ohoja, puru vatma poikki. Se on hirvittävä. No mene! On hyvä kun lähtee taipumaan. Sattuuko mitään? Ei kai. Olkapää. Ei kai pahasti. Oho. Läks vissiin aika yllättäen. Joo. No mitä? Meni pahasta olkapää. Ei nyt niin pahemmin kuin ennenkin. No niin joo. Oli onneksi lummisurikin. No niin. Näkeekö se nyt? Vittu kun ois päässyt vielä ylemmäs.